Hyvää huomenta ihmiset siellä ruudun toisella puolella. Mun nimi on Rivak ja arvatkaa minkälaista unta mä näin viime yönä. Se oli semmonen uni, että mä olin ilmeisesti paratiisihotellissa tai armeijassa tai jossain niiden sekoituksessa. Ja mun piti olla siellä vielä kuukausi, mä olin miettimään, että mitä mä nyt oikein teen, mä en voi tehdä videoita. Ja mun pitää vielä mennä huomenna, eli siis tänään Iltalehden pääkonttoriin tutustumaan niiden toimintaan, jonka kanssa tää video on tehty yhteistyössä. Ja mä sitten taisin soittaa jollekin päällikölle siellä, että saanko mä mennä huomenna kuvaamaan yhden videon ja sitten mä tuun takas sinne paratiisihotelli armeijaan. Sitten mä heräsin sen jälkeen ja olin silleen, ai se oli unta. Joo joo. Ai että kun on raitis puhdas ilma. Aurinko paistaa eikä ees sada. Mitä täällä oikein tapahtuu? Nyt mä oon kuitenkin matkalla Iltalehden pääkonttorille käytännössä tutustumaan, että miten uutiset oikeesti tehdään. Sieltä mun bussi tuleekin. Mä voin ottaa tää kesäharjoittelijan pallin tässä. Tossa heti aamuisin, että mä osallistuin tämmöiseen palaveriin, missä käytiin päivän uutisia läpi. Tää on siis mistä varmasti tehdään tänään uutisia. Totta kai jos tapahtuu jotain, niin sit siihen reagoidaan ja tehdään siitä uutinen. 8 esimiestä oli siinä palaverissa mukana ja sit siinä käytiin läpi näitä uutisia ja keskusteltiin, että minkälaista näkökulmaa niihin voisi ottaa. Espoossa oli jotain tulvia ja Sauli Niinistön suosio kasvussa ja Sauli Niinistön vauvauutiset oli semmonen kanssa, mikä pitää pakko käydä läpi. Tänään on myös kutsuvierasta näytös tuohon Tuntematon sotilasleffaan. Ja totta kai sekin kiinnostaa ihmisiä, että mitä siinä oikein tapahtuu, joten sinne mennään vähän urkkimaan, että jos ne vaikka paljastaisi, että kuoleeksi joku yllättävä tai muuttuuko se juoni siihen alkuperäiseen leffaan verrattuna. Hirveän paljon porukkaa tehdä on töissä, varmaan joku 50, enemmänkin varmaan kuin 50. Iltalehti tuottaa 1500 uutista viikossa. Mä käyn ehkä viikossa joku 8-9 uutista, että kyllä nää niinku vaan painaa sitä verkkiä aika lujaa. Mutta joo, mä imasen tän mun kahvin loppuun ja lähdetään sitten vähän kieltämään tätä paikkaa. Cappuccino extra sokerilla. Mä varotan jo nyt, mä voi olla kohta vähän ilpeä. Miltäs vuodelta tää on? Sä oot niinku just julkaissut te vai? Se meni nyt ihan pari minuuttia. No niin, kyllä mä ainakin tota klikkaisin. Tulit. No niin, hyvä. Tässä paikassa on kyllä tosi mielenkiintoinen sisustus siis. Löytyy tämmösiä tosi antiikkisia juttuja. Toi on muuten vuoden 2018 muotia. Sanokaa mun sanoneen. Tämmönen perinteinen kirjoituspöytäkin löytyy, missä varmaan ennen kirjoiteltiin uutisia. Tossa on pomon veistos, joka katsoo sua koko ajan silmiin, kun sä teet töitä. Jari, nyt se Facebookin kirjoitta kasi töihin siitä. Ei mitään paineetta silleen. Mut sit täältä löytyy myös tämmösiä Hasselhoffeja. Itse asiassa 2 kappalettakin. Mä tossa just juttelin yhden toimittajan kanssa semmosesta ajanoleesta kuin, että minkä takia tubettajista ei tehdä uutisia. Ja me oikeastaan päädyttiin molemmat semmoseen lopputulokseen, että ei valtamediaa kiinnosta. Ainakaan vielä. Se sanoi, että ne on silloin tällöin julkaissut uutisen tubettajista, mutta ne ei ole vaan kiinnostanut tätä kohdeyleisöä, mikä Iltalehdellä on. Joka on tätä vähän vanhempaa, iäkkäämpää väkeä, jotka nyt ei sen enempää tiedä tubettamisesta, niin ne uutiset, niihin ei oikein löydy mitään näkökulmaa, mikä kiinnostaisi. Usein puhutaan siitä, että paljon tubettajat tienaa ja no, sekin on vähän semmoinen vähän tyylisä aihe. Ei sitä ainakaan joka viikko pysty puhua, että joo, tubettajat tienaa paljon, vaikka ne vaan istuu kotona ja kuvaa niiden elämää. 5/5. Et se onkin se mielenkiintoinen kysymys, että miten meistä tubettajista tulisi niin kiinnostavia, että meistä kirjoitettaisiin jotain. No mä nyt sanoinkin siinä, että mulla nyt ei mitään sen suurempaa mielenkiintoa oo saada mitään Suomen laajuista julkisuutta. Mulle riittää mun YouTube-yleisö. Se riittää mulle ihan tarpeeksi. Eli siis te mussukat siellä ruudun toisella puolella. Hali hali pus pus. Saa kuitenkin nähdä, kun tää tubeskenne kasvaa ja kasvaa ja enemmän niitä naamoja löytyy telkkarista ja musiikkimaailmasta ja ties mistä. Et kasvaako tää ala Suomessa niin isoksi, että loppujen lopuksi se päätyy myös jopa uutiskynnyksen yli. Mutta tänään ainakin musta tehdään jonkinnäköinen kirjoitus tonne Iltalehteen, että saa nähdä mitä siinä sitten käsitellään. Ronibak on tubettaja, joka tekee videoita ja ketään ei kiinnosta. Loistava artikkeli, miksi mä en ole täällä töissä? Mistä täällä voi hakea töihin? Tässä on pari vuotta vaille 100 vuoden vanha Iltalehti. Vähän on kärsinyt. Onkohan sen ajan Bruno syönyt sitten? Who knows? Täälläkin on näitä pöytiä. En mä viitti liikuttaa, menee rikki.
Yksi suuri muutos, mikä uutisissa on kuulemma muuttunut tosi paljon, on se, että ihmisiä nykyään kiinnostaa paljon enemmän tämmöiset oikean elämän tarinat, jos on ihan niin kuin normaaleja ihmisiä kyseessä. Että vaikka jos Facebookissa lähtee viralliksi joku postaus, jossa jotain on vaikka kohdeltu väärin, niin se kiinnostaa ihmisiä tosi paljon. Tässäkin meillä on etusivun uutisena vuosi kohtalokkaasta turmasta Mio 4 syö yhä letkun avulla. Totta kai, jos on vaikka perheen isä tai äiti, niin tämmönen uutinen saman tien pysäyttää. Ja sit samaan aikaan tasavallan presidentti on tossa pienempänä uutisena. Tiivistettynä ihmiset tykkää uutisista, mihin ne voi samaistua. Kai sen takia meitä tubettajakin katsotaan, koska me ollaan niin samaistuttavia. Tuossa myös toi yksi toimittaja oli kirjoittanut yhden artikkelin, joka on johtanut siihen, että se video, joka siinä artikkelissa oli, päätyi YouTuben trending top 1:ksi, vaan sen takia, että Iltalehdessä sitä videota katsottiin niin paljon. Te olette varmaan itsekin nähnyt, että YouTuben trendingissä löytyy aina semmosia tosi outoja videoita, että on silleen, että mistä tää on oikein tullut. Ja ne aina tulee sitä kautta, että jollain muulla sivulla on kirjoitettu siitä videosta, ja sit ihmiset katsoo siellä sivustolla niitä videoita, ja YouTube jonkun takia suosii niitä videoita, mitä katsotaan jossain YouTuben ulkopuolella. Ja ne ohittaa meidät niin kuin normaalit YouTube-videoiden tekijät, kun ei meidän videoita katsota muualla kuin YouTubessa. Niin käytännössä täällä talossa myös päätetään, että mitä sinne YouTuben trending-sivustolle menee. Vaikka harva täällä edes tietää, että semmoista tapahtuu. Eli onko toi nytte luetuimpi uutisia toi Hesburger-uutinen? Tää on niinku somessa jaetuimpia. Aika hauska, pääsin näkemään just kun tehtiin tommonen somehitti-uutinen. Hesburgerin kotiin kuljetus mullisti maailman. Oikeesti mun varmaan itekin pitää tehdä sitä uutisvideo. Seuraavaksi mennään eduskuntaan. Haluatko sä kertoa videolla, että mitä me mennään tekemään? Joo. Tästä meillä löytyy Iltalehdestä Markku-Oskar Lehtonen, politiikan talouden toimittaja. Päivää. Päivää. Mennään tuonne eduskuntaan Ronin kanssa vähän katsomaan, miten puhemiehet ohjelma tehdään. Eli puhemiehet on ILTV:ssä politiikan ohjelma, missä käydään viikon ajankohtaisia asioita ja välillä vähän jotain juoriakin läpi. Eli pilke silmäkulmassa, mutta asiaa kuitenkin. Mä en tiedä mitään politiikasta, niin älkää yrittäkö nolaa mua sitten. Ei yritetä, mutta tervetuloa mukaan. Joo, mennään sisään. Kyllä pitää olla aikamoinen ego, ettei tosta ovesta mahu. Eduskunnan hissit testissä. Nää niinku liikkuu koko ajan ympyrää. Tää pelottaa. Minkä takia täällä on tämmöset tissit? Poistukaa. Okei, nyt kansi yhtään pois. Ei vielä. Ja takas. Ei vitsi, en keränne. Pelleilemässä eduskunnassa vlog. Hyvää sisältöä, Roni. Oi, tottukaa tähän koskaan. Mä olen ihan paniikis. Toi oli ehkä elämäni hurjin kokemus toi hissi. Oli. Joo. Kävi testaa. Kyösti Kallion patsaaseen loppuu tää mun päivä tällä kertaa. Oli kyllä siisti kokemus päästä näkemään, että minkälaista tuolla oikeasti on. Et hirveä määrä porukkaa tekemässä siellä töitä ja sit jos joku iso uutinen yhtäkkiä hyppää esiin, niin kaikki alkaa kirjoittamaan sit jotain ja tutkii sitä aihealuetta ja soittelemaan joka suuntaan ja niin edespäin. Että ei varmaan journalistin työssä hirveen montaa samanlaista työpäivää ole, kun koko ajan maailmalla tapahtuu jotain uutta ja sit pitää nopeasti reagoida siihen. Moikka, mä tulin takaisin työpäivästä. Ei kun, miten se sanotaan? Töistä. Mä tulin töistä, en työpaikasta. Näin se Roni käy oikeassa töissäkin välillä. Voit sä kuvitella? Joo. Et niin. No mitäs meillä on tänään ruokana? Jotain niinkin pänsiä kuin kahria, kastiketta, pastaa. Muista, että tällä kertaa et syö noit lehtiä, ne on mausteita, mitä ei syö. No minkä takia ne on tuolla ruoan seassa sitten, jos niitä ei syödä? Ne on mausteena siellä. Tuossa on kaksi maustetta. Minkä takia sä käytät lehtiä sitten mausteena? Ah, sielläkin on vielä lisää mausteita. Katso, tällaisia. Ai jaa. Ne on jossain tämmöisessä maustepussa. Okei. Okay. Niin. No, syön silti, et voi estää.